Monimutkaistuva maailma on johtanut siihen, ettei ole enää mitään pikavoittoja tarjolla. Menestyminen vaatii pitkäjänteistä työtä niin asiakkailta kuin heidän kumppaneiltaan. Jotta asiakkaan ongelmiin löydetään ratkaisu, se vaatii kumppanilta syvää perehtymistä, jotta varmasti löydetään ratkaisut, jotka on kokonaisvaltaisia ja lyhyellä ja pitkällä aikavälillä toimivia ja vaikuttavia. Kun asiakas työskentelee Valentorin kanssa, niin se ei saa vain henkilöä tai toteutustiimiä, vaan se saa koko Valentorin kymmenien vuosien osaamisen käyttöönsä. Ja sen lisäksi myös meidän maailmanluokan verkostokumppaneiden, kuten IBM Kenexan ja Fuel 50, osaamisen. Tässä syntyy ainutlaatuinen arvo. Sen lisäksi Valentorin kanssa työskentelyssä huomioidaan aina kolme eri näkökulmaa. Analytiikka ja tutkimusosaaminen, jolla diagnosoidaan asiakkaan ongelma varmasti oikein. Sen jälkeen konsultointiosaaminen, jossa tehdään tarvittavat muutokset rakenteisiin ja työkaluihin. Ja kolmantena ihmisosaaminen, valmentajaosaaminen, jossa vaikutetaan ihmisiin, heidän toimintaan ja asenteisiin ja varmistetaan kokonaisvaltainen muutos. Valentor on myös hyvän kokoinen kumppani asiakkaille. Me ollaan riittävän iso, että meillä on tarvittavaa erikoisosaamista ja kumppaneiden kautta maailmanluokan kytkennät, mutta me ollaan riittävän pieni ollaksemme ketterä. Ja jatkossa entisestään asiakaskohtainen ketteryys korostuu. Ja juuri tältä alueelta me on saatu erinomaisia palautteita asiakkaaltamme niin vaikutustutkimuksissa kuin palautetutkimuksissa. Ja tämän pohjalta on helppo suositella Valentoria kumppaniksi.